Tämä mun opettaja, kun valitsin tähän, on Itäkeskuksen kielikoulun, jossa mä oon käynyt tosiaan siis ala-asteen, yläasteen ja osan lukiota, niin tällainen kuin Anita Lahtela-Koivulehto. No hän oli tosiaan meidän ala-asteen luokanvalvoja, eli aika pitkäänkin kuljettiin hänen kanssaan. Ja hän oli hyvin napakka. Hän oli oikeastaan sellainen opettaja, että meillä on vieläkin sellainen 9 tytön porukka, jotka pitää yhteyttä sieltä ala-asteen ajoista asti. Ja niin kuin kaikki muut inhoa häntä niin kuin järjestään. Ja mulle taas hän on ollut jonkunlainen, ehkä jopa voisi sanoa sellainen esikuva. Hän oli hirveän tiukka, välillä jopa ehkä epäoikeudenmukainen, mutta joku siinä hänen tietyllä tavalla niin kuin ehdottomuudessa ja järkähtämättömyydessä oli, se oli sellainen kuin seinä, muuri, mikä jollain tavalla niin kuin teki muuhun tosi lähtemättömän vaikutuksen. No sanotaan, että voisi hänen varmaan sellainen joku perintö, minkä hän on ehkä mun uralle jättänyt, oli sellainen tietynlainen määrätietoisuus, tinkimättömyys, sellainen ahkeruus, hyvinkin vaativuus, eli se, että täytyy olla niin itselle kuin muillekin vaativa, niin ehkä sellaisia ominaisuuksia. Hän ei ollut hirveän luova, hän oli itse asiassa alun perin ollut lukion äidinkielen opettaja, että hän oli selkeästi niin kuin sinne puolelle kallellaan. Okei, tietenkin voin sanoa, että onhan myös verbaliikka, luovuutta siinä omassa, niin kuin, mutta hän ei ollut sen tyyppin, että ei ollut tällainen ihana räiskyvä kuvisopettaja, mitä kaikki siitä yleensä rakasti aina, mutta mulle hän oli tosiaan siinä omassa ehkä tiukkuudessaan, niin se esikuva.